Vittu. 5 eurolla. Tadaa! No niin. Mitä helkkaria? Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Mitä? Ai helveti! Et voi olla tosissas. Elämä! Ole hyvä ja poistu. Miksi? Sitä se Karikin sanoi. Kari. 6 kiloa. Mitä helkkaria? No niin. Ismo Laitala. Ja kyllä helpotti. Et voi olla tosissas. Anteeksi. Mitä? Kuinka niin? Älä vaan sano. Ismo, lopeta! No, hyvä on. Ilmoittele sitten mulle. Ai helveti! Terve meno. Kiitos, hei. Ettes yhtään häpeä. Ismo Laitala. On. Tai siis ei.